Ässissä ensimmäinen kerran, kun keskusteltiin, niin siellä oli tavoitteena semmoinen projekti, joka tietysti itseä niin kiinnosti kovasti ja kuitenkin tietää, että mitä se Pori parhaimmillaan on, että sen on sieltä toilta puolen nähnyt, niin ei siinä ollut kahta sanaa, etteikö niin kuin kiinnostaisi olla mukana nostamassa taas pataa uudestaan sinne playoff-kiekkoon. No kyllä mulla ensimmäisenä tulee se patalaisuus ja se tietty niin kuin kiihko, mikä siellä niin kuin jääkiekon takana on, että se niin kuin vaihtopenkkien takana oleva seisomakatsomo tulee heti ensimmäisenä mieleen, että kuinka siistiä se on varmaan kotijoukkueena pelata, kun ne siellä kannustaa ja on tukena, että sen tietää, mitä se pahimmillaan on taas siinä toisella penkillä, niin kyllä se niin kuin heti sytyttää kyllä. No jonkin verran tullut seurattua, mutta enemmän mä näen, että mihin pystyy olemaan menossa, että se on niin kuin se mikä tässä koko ajan niin kuin kimaltaa silmissä ja mistä on oikeasti kiinnostunut. No kyllä mä joukkueen miehiä on, että siitä ehkä joskus kiinnostuu liikaa siitäkin, että kuinka hyvin muillaan ollaan ja kuinka niistä saa parhaimman irti, että siinä samalla koittaa olla myös hyödyksi joukkueelle kiekollisessa pelissä ja tällaisessa niin kuin tsempata ja rohkaista myös niin kuin jätkiä olemaan oma itsensä, että mä uskon, että sitä kautta joukkue on vahva, kun siellä jokainen uskaltaa pelata ja olla oma itsensä. Hyvillä fiiliksillä, että se oli tietysti tietynlainen unelma ja tavoite, että Euroopassa kun pelasi, että siellä myös voittaisi ja se tuli täyteen, niin kyllä siitä paljon tuotettu mukaan ja toivon mukaan pystyy sitä myös jakamaan sitten täällä Suomen päässä ja varsinkin Porissa, että mitä se vaati. No se oli kyllä niin kuin silmiä avaava ja ehkä just sellainen, mitä odottikin, että sinne lähdettiin alun perin, kun ulkomaille mentiin, niin kokemuksia hakee ja niitä sieltä saatiin. Että tietysti maailmantilanne oli vähän sekava välillä, joka vähän sekoittiin sitten noita kausia, varsinkin sieltä peräpäästä ja sitten vähän toisen kauden alkupäästä, että oli yleisö tai ei, tai peruttiin pelejä tai mitä tahansa kävikään, mutta kyllä siinä näki, että minkälaista jääkiekkoa on kaukalossa ja myös sen ulkopuolella. No kyllä, siinä tulee se joukkueen arki on iso osa sitä ja sitten tietysti se, että se joukkue hitsautuu omalla tavalla yhteen, joka sitten kulminoituu siihen niin kuin kaukalotapahtumaan, että ei se sitä tarkoita, että pitäisi kahvia juoda koko joukkueen kesken joka päivä, vaan enemmän se on siitä, että ollaan vaativia joukkuekaveria kohtaan siellä hallilla ja kun touhutaan yhdessä, mutta samalla myös osataan sitten nauraa ja pitää hauskaakin. Ja että se on niin kuin se arjen tekeminen on se iso osa sitä. Kyllä mä enemmän olen kiinnostunut siitä, että me saadaan pata pelaan pudotuspelejä. Että se, miten viime kausi oli, niin se ei ole mitä varmasti halutaan olla. Että tässä on hyvä on se, että suunta ei ole kuin ylöspäin ja sen eteen lähdetään tekemään töitä. On niissä kovimmissa peleissä ollut se Tappara numero uno. Järvinen on aliarvostettu pelaaja ollut mun mielestä aina tässä liigassa ja osoittanut aikaisemminkin, ollaan oltu paikan päällä katsoa aika monesti se, että playoffeissa nostaa tasoaan. On mestari rytmittää peliä. Jos puhutaan sanasta pelin rytmittäminen ja pelaaja, joka tekee itselleen, luo aikaa, luo tilaa, on helpon näköistä. Tästä rytmittämisestä tämä on ehkä se paras esimerkki. Miten voi saada noin paljon tilaa rytmittää Peltola ajaa? Niin Järvinen, hän vaan odottelee, että Peltola kerkee tuonne takatolpalle. Ja me nähtiin Kalpasarjassa vastaavanlainen maali, kun hän syötti ja odotteli. Kun hän sanoi vielä haastattelussa, no mä nyt odottelin, että se repo kerkee sinne takatolpalle. Joo. Tässä Peltola. Mulla ei ollut ainakaan hyökkäysalueella ikinä aikaa odotella. Ei, jos katsotaan, nyt varmasti meilläkin on paljon nuoria lupauksia, nuoria pelaaja-alkuja tuo katsomassa. Niin yksi asia, mikä kiinnittää mun huomioon. Katse ylhäällä koko Kyllä. aika. Se luo sen ajan, pystyy, näkee kaikki tilanteet, näkee missä pakki, näkee missä omat on.
se antaa hänelle niin paljon mahdollisuuksia tuo kentällä. Tuo viimeinen maali hyvin. Jukka Peltola kommentoi Ilta-Sanomissa, että kun Tuomas Nyholm kysyi, että ilmasta löit sen kiekon sisään, niin Peltola oli silleen, että oliko se ilmassa, yleensä profan lätty tulee nimittäin suoraan lapaan. Tiedätkö mitä tuossa, se meni niin kuin, Peltolahan vaan luotti, että se lätty tulee. Se veto oli niin kuin liike, kyllä. Oli viritetty ja antoi mennä vaan, ja se olisi voinut tehdä sen silmät kiinni, just sen saman liikkeen. Just näin.